Lähetäpä katsomaan. No, tässä on ensinnäkin tämä, että mitä ottaa lasten kanssa kuvanneet tai videoineet. Lähdetään liikenteeseen siitä, koska valokuvaus ja videointihan on varhaiskasvatuksessa oikeastaan tosi näppärä konsti lähteä näihin uusiin lukutaitoihin hyödyntämään ja myöskin sitten aktivoimaan lasta. Että meillä on ollut vähän sellainen ajatuksena, varsinkin tämä Rovaniemellä ollaan pohdittu sitä, että miten me saadaan lapsi aktiiviseksi toimijaksi tuottamaan itse ja sitä kautta oman tekemisensä kautta oppimaan. Ja tähän on juuri tämä valokuvaus ja videointi helppo, koska lapset aika moni osaa ottaa valokuvia ja kasvattajistakin monet osaa ottaa valokuvia. Että ei ole tietyllä tavalla teknisesti uuden taidon ääressä, vaan viedään tämmöistä vanhaa olemassa olevaa osaamista ja taitoa ja syntyvää taitoa niin pedagogiseen viitekehykseen. Ja tässä on teille samalla tämmöinen näppärä työkalu käytettäväksi, tämä Ansvergarden. Sä löydät tästä diasarjasta sitten tämmöisen linkki Ansvergardenin tekosivulle, jossa helposti kysymyksen tekemällä muutamia OK vastauksia tekemällä pääset sitten luomaan Ansvergardenin, jolla voi osallistaa esimerkiksi huoltajat varhaiskasvatuksen suunnitteluun kysymällä esimerkiksi mikä on lapsesi lempikirja, ja sitten vanhempi ja lapsi keskustelee keskenään vastaan Ansvergardenilla, ja se saattaa arkeenne hyvää työmatskua. Mainospuhe sisälsi mainospuheen. No, onko sinulla QR-koodin lukijaa? Jos on, kohdista se tuohon. Jos ei, niin älä hättäile, istuhan mättä. Tälle. Tästä näet tämän ansvergarden.ch Keno-2364271, niin kirjoitapa tuo toiselle välilehdelle siihen osoitepalkkiin ja käydä se kertomassa, mitä olette lasten kanssa kuvanneet tai videoineet, tai sitten mitä voisi videoja, voit nyt sen laittaa sinne. Ja kohta nähdään, käyn päivittää mulla tuolla välilehden. Siellähän on jo vaikka mitä loistavaa. Mä raahan kohta sen tähän näytölle, niin näette sitten, mitä olet vastannut. Että jos joku vielä QR-koodia tuossa kattelee. Annan teille 30 sekkaa vielä aikaa. Mä voin tulla menetämään 30 sekkaa. No niin, mä päivitän vielä näkymän tuolla. Eli tässä näette nyt sen Ansvergardenin, johon teidän vastaukset kokoutuu näin sukkelasti, samalla lailla päiväkotikontekstista, jos teillä on vaikka QR-koodi päiväkodin seinällä, vanhempi lapsi käy iPadilla tai millä QR-koodilukella katsookaan vastaamassa, niin te saatte tästä sitten, johon te voitte lasten kanssa palata ja lukea, vaikka näitä, jaahas, teillä on lempikirja ja tämmöinen, että no näitähän me luetaan tämän vuoden aikana. Vinkki vitonen. No niin, täällä on omaa oppimisympäristöä on kuvattu. Tämä näkyy muuten aina vähän isommalla, mitä on laitettu useamman kerran sitten samoja. Kyllä, omasta oppimisympäristöstä voisi kuvata esimerkiksi lapsi laittaa kuvaamaan raisia juttuja. Ilmeitä voi kuvata, kyllä. Ajatelkaa sitten, että kun sanot lapselle, että kuvaappa oikein äkää änkyrää ilmettä ja sitten otetaan valokuva siitä ja muut yrittää tunnistaa, niin ollaan mediakasvatuksen ääressä, että tulkitaan toisten tunteita ja opitaan tunnistamaan myös itse omia tunteita, näkemään, että kaikenlaisia tunteita saa olla ihmisellä ja ne on ihan fine ja bueno. Lego-rakennelmia, ne on aina mulle semmoisia, kun muistan ryhmässä ollessani, kun lapsilla oli änkyräpäivät aina perjantaina, kun piti olla Legojen purkupäivä, niin entäpä jos lapsi saisikin kuvata oman Lego-rakennelman, vuodessa kertyisi sillä Lassella tosi paljon leikorakennelmia ja hän niitä voisi ihailla, minkälaisia niitä on tullut, katella, porukalla katella, tutkia niistä värejä ja muotoja. Ja sitten esimerkiksi katsoa myöskin, että kato Kalle, sä oot tässä rakentanut 3 palikkaa käyttänyt ja täällä sulla on vaikka kuinka paljon. Eli tuodaan valokuvilla lapsen oppiminen näköiselle pedagogista dokumentointia. Joo, kevään eteen, mistä luonnon merkkejä, leikkejä, kyllä, mikä on lempileikkejä, retkiä, toimintaa, tehdä luontohavaintoja, ilmeitä, eleitä, lapsia kiinnostavia asioita. Ajatelkaa, miten hyvä tämmöinen empatiakykytaito on se, että kun
annat lapsille, että kuvaappa täältä, mikä on sun lempilelu. Ja sitten ne kuvaa. Opettelee teknologiataitoja kuvaamalla, rajaamalla ja jne. Sitten aletaan katsoa niitä kuvia ja sitten Liisa sanoo, että tämä Transformer on minun lempilelu. Sitten siinä on Pekka vieressä sanoo, että no, mä en kyllä Transformerista tykkää yhtään, että mä tykkään näistä Little Poneista. Ja sitten huomataan se, että niin, että se on, ihminen voi tykätä monesta eri asiasta ja sekin on ihan fine ja bueno. Toisiamme, kyllä, kavereita kuvataan. Ja lisätään yhteisöllisyyttä, kun nähdään, että miten hauskaa meillä on ja kuinka hyviä tyyppejä meillä on tässä ryhmässä. Lasten omia leikkejä, tunteita metsäretkellä. Arjen oppimisympäristöstä, päivittäisiä leikkejä ja puuhia. Hyvä vinkki videoiden päivittäisiin leikkiin ja puuhin on se, että paitsi että te kuvitellaan vaikka, että on sellainen tilanne, että kuvatta vaikkapa sitä syömistilannetta. Ihaillaan sitä, katsotaan videopätkää lasten kanssa, vaikka alle 0-3-vuotiaiden kanssa. Katsotaan videopätkää lasten kanssa. Että vau, että meillä oli niin hyvää ruokaa eilen, että muistatteko, kävitkö saanut saamassa yhtä kertaa. Iloitaan taas siitä yhteisestä tekemisestä, yhteisestä puuhasta. Ja sitten kasvattajana sinä katsoit, että no kellä se, kuka käyttää oikeaa kättä, kuka vaan sen takia, että kellä on pinsetti, joten vielä hukassa. Eikä tarvitse siinä tilanteessa sitten kytätä ja yrittää laittaa ylös ja unohtaa saman tien, kun et muistanutkaan sitten, että ruokaluulohoja, että no, katsoi kyllä 10 eri kätisyyden, mutta en muista yhdellekään enää. Se on hyvä väline pedagogiseen dokumentointiin. Loistavia esimerkkejä. Hyvä. Ja tähän materiaalistahan te pääsette palaamaan tähän samaan vinkkivitoslistaan, mitä nyt teitte. Niin siitä saman QR-koodin kautta. Raahan tämän vielä. Täällä tuli paljon muitakin, kun päivitin vielä tämän näkymän, niin tuli pedagogista kyllä, käsi kädessä kyllä juurikin tämän löystyy. Mutta tästä ei sen enempää. Kiitos näistä asioista. Siirryn seuraavaan. Ja tässä haluan nostattaa teille esimerkkinä, niin kun aletaan katsoa autenttisia esimerkkejä, niin myöskin tämmöisen, että valokuvaus ja videointi on siinä mielessä, enkö juuri sanoa loistaa, että kun siinä on, lapsi on aktiivisena toimijana siinä omassa oppimisessa. Ja tämmöisestähän, harmi kun en näe teidän peukkuja, mutta voit nostaa kaverille peukkuja, että ne varmaankin näkee siinä, että onko sulle tuttu semmoinen kuin kamerakynäpedagogiikka? Voit nostaa peukkua sieltä ylös, niin ne kaverit näkee, että kuinka monelle on tuttu. Siinä perustuu tähän, että on kuvaustehtävä ja katsomistehtävä. Ja monesti arjen hektisessä rumbassa ja sambassa tämä kuvaustehtävä saatetaan tehdä ja ottaa valokuvia, mutta se katsomistehtävä jää sitten vähän niin kuin nopein osille niin sanotusti. Ja se itse asiassa on jopa tärkeämpi näin pedagogisesta näkökulmasta se katsomistehtävä, koska siinä se kasvattaja pystyy hyödyntämään lasten ottamia ja lapsista otettuja kuvia pedagogisesti ja nostamaan hirveän paljon pedagogista sisältöä niihin valokuviin, tarkasteluun. Ja lapsethan on potenssiin kiinnostuneita, kun ne saa katsoa niitä kuvia, mitkä on heidän omasta itse ottamiaan tai heistä otettuja tai heidän kavereista otettuja. Ja itse aina ajattelen tätä kuvaustehtävää ja katsomistehtävää sillä tavalla, että tuo kuvaustehtävä on tietyllä tavalla opitun sisäistämistä ja katsomistehtävä on sen opitun ulkoistamista. Jos konkretisoin tätä sillä, että jos ajatellaan, että lapsi vaikka kuvaa ja opetellut vaikka lukumääriä ja kuvitellaan, käytän 0-3 esimerkkinä tästä, kun monesti ajatellaan, että on vaikea ottaa teknologiaa 0-3 kanssa. No 0-3 kanssa ottaa lukumäärää vaikka 1-3 käynnet läpi, eskarilla vähän enemmän. Niin, sitten lähettää lapsen kanssa yhdessä ottamaan, että hei, Pirkko, nyt käypä hakkee 3 nallea
Ja sittenhän se lapsi hakee ja kaverin kanssa erityisesti hakee Pirkko ja Liisa yhdessä, niin tulee sosiaalisia taitoja siinä vähän hiottua samalla. Ne hakee 3 nalleja ja sitten te yhdessä kuvaatte sen. Sitten miettää toisten porukan kanssa katsomaan, että no niin. Eli siinä se sisäistää, kun sinä sanot 3, lapsi hakee 3, se sisäistää sen 3 käsitteen. Sitten te katsotte vaikka seuraavana päivänä tai vaikka heti jälkeen kuvia lapsiryhmän kanssa, että no niin, mitäs Pirkko ja Liisa, niin hoksaattako lapsukaiset, että mitähän lukumäärää tässä on kuvattu. Ja sitten kun ne joutuu tuottamaan sen sanallisesti, ne ulkoistaa sen oppimisen. Se voi olla ne samat lapsukaisetkin siinä, niin silloin se on juuri ne sisäistäneet, ne ulkoistaneet sen opitun asian. Ja valokuva toimii siinä välineenä ja on opittu teknologisia taitoja ja on myös tehty viestejä toisille, kun on otettu se valokuva, josta muut ymmärtää tai ei ymmärrä, että siinä on kuvattu sitä 3, mutta sekin, jos väärä tulkinta tulee, niin se on vaan tulkinta, sekin on hyvä oppia, että aina mä en hoksaa sitä, mitä toinen yrittää mulle viestiä tässä tapauksessa valokuvien tai videoiden kautta. Joo, kuvaustehtävä, katsomistehtävä. Se kannattaa muistaa, se katsomistehtävä aina kiinnittää, jättää arjen hektisessä rumpassa aikaa sille. Ja nyt Hanna, tarjoan sinulle puheenvuoron. Suljen sanaisen arkkuni. Kiitos Päiville ja laitan vaan sieltä jo heti ensimmäinen tai seuraava dia näkyviin, niin lähdetään käymään läpi muutamia esimerkkejä, minkälaisia tuokioita tai tämmöisiä mallintamisjuttuja minä olen tuolla päiväkodilla tai perhepäivähoitoryhmissä tämän vuoden aikana tehnyt. Ensimmäisenä on tämmöinen tavaran piilotusparitehtävä. Tätä me tehtiin 4-5-vuotiaiden kanssa. Ja tässä tehtävässä opeteltiin ensinnäkin sitä, että miten sillä iPadilla oikein otetaan se valokuva. Osalle lapsista, niin kuin tuossa Päivi sanoi, että aika moni osaa, mutta ihan kaikille se ei ollut vielä tuttua. Niin käytiin sitä ensiksi läpi, että miten se toimii. Ja sitten jaettiin parit ja toinen lähti viemään sen pehmolelun piiloon viereiseen tilaan ja otti sieltä sitten valokuvan, kun se esine oli piilossa. Ja sittenpä voisi Päiviseltä laittaa seuraavan kuvan. Ja sitten kun se kuva oli otettu, niin sitten hän palasi sinne takaisin ja näytti sille parille sitä kuvaa. Ja kuvan perusteella sitten se kaveri lähti hakemaan sen pehmo sieltä piilosta pois. Tässä tehtävässä oli aivan uskomatonta nähdä se ensinnäkin, että miten hyviä piilopaikkoja lapset keksi, että minnekä ne sen pehmon sujautti. Ja toisekseen sitten se, että kun lapsi tuli sen kuvan kanssa ja näytti sille kaverille, niin tosi nopsasti ne lapset sen hoksasi, että haa, tämä on siellä. Ja sitten ne vaan kipasi sen hakemaan, kun sitten taas me aikuiset jäätiin ehkä katsomaan ja miettimään vähän tarkemmin, että no mikä tuo nyt oikein on tuo paikka. Eli hyvin olivat havainnoineet kyllä ympäristöänsä, että tunnistivat paljon paikkoja. No sitten voisi laittaa toisen esimerkin, mikä joo, myös tässä, ollaan tehty. Joo, tässä on varmasti hyvä niin kuin hoksata se, että kuinka tärkeää sen ympäristön, että lapsi oppii havainnoimaan ympäristöä, niin se on tietyllä tavalla tosi inklusiivista tämmöistä kasvatusta, koska siinähän eri tasoiset lapset havainnoi eri tavalla ja kaikki pääsee harjoittelemaan sitä yksityiskohtien havaitsemista, joka puolestaan sitten on jo luku- ja kirjoitustaitoja valmiuksia, kun opitaan tulkitsemaan vähän pieniä niin yksityiskohtia, kun kirjaimet on hyvin samannäköisiä pieniä muunnoksia, niin tulee A ja Ä. Niin tietyllä tavalla tämmöinen valokuvasuunnistus auttaa hahmottamaan ja kiinnittämään huomiota oleellisiin juttuihin. Kiitos. Sitten toinen tehtävä, mitä myös on tehty nuo 4-5-vuotiaiden kanssa, on ollut tämmöinen tunnista esinepari tehtävä. Siinä kaveri ottaa valokuvia jostakin esineestä. Tässä minun mallissa nyt näkyy tämmöistä 3 kuvaa. Ja sitten toisen tehtävä on tunnistaa, että minkä esineen se kaveri oikein on kuvannut. Ja sieltä jos Päivi sitten vaihtaa seuraavan dian,
näkyviin. Ja sitten kun se esine on tunnistettu, niin sitten on vielä katsottu, että no mistä kohti nämä kuvat nyt oli otettu. Tuossa minun mallissa näkyy, että siinä oli otettu tuosta renkaasta ja sitten tuolta lavalta ja sitten tuolta päädystä. Eli tässäkin niin kuin tarkastellaan sitten vähän tarkemmin ja harjoitellaan erilaisen kuvan ottamista, että otetaankin läheltä. Ja tosi hyviä kuvia kyllä lapset tässäkin hoksas ottaa, että eivät paljastaneet heti, mutta hyvin oli kyllä lelut hallussa, että lapset sitten kyllä heti tunnistikin myös, että mikähän sillä on ollut esine kuvattavana kaverilla. Sitten voitaisiin siirtyä jo eskareille. Eskareiden kanssa ollaan tehty tämmöistä salaisuuskirjain parityöskentelyä. Siinä opettaja antoi pareittain kirjaimen. Ja pari otti valokuvia esineistä tai asioista, jotka alkaa sillä kirjaimella, jonka he saivat. Esimerkiksi vaikka, että jos oli S-kirjain, niin sitten, että mitäs kaikkea S-kirjaimella alkavaa sieltä luokasta tai tilasta löytyy. Siellä otettiin kuvia vaikka omasta silmästä tai omasta suusta. Tai jos siellä oli vaikka joku siiliaskartelu seinällä, niin otettiin se kuva sitten siitä ja lopussa sitten katsottiin koko porukalla ne kaikkien kuvat läpi ja mietittiin, että no mikä kirjain se on ollut kenelläkin parilla tässä tehtävässä. Sitten voisi Päivi laittaa sieltä seuraavan dian. Joo, tässä näkyykin muuten malli sitten tuosta, eli mikähän mahtaisi olla kirjain näiden kuvien takana. Siellä laturilukko ja Lego, niin L-kirjain oli tässä. No sitten mennään eteenpäin. Ja tässä tehtävässä sitten puolestaan opettaja antoi parille oman salaisuusnumeron ja pari kuvaa sitten videon siitä, että missä se numero tai lukumäärä esiintyy jollakin tavalla ja sieltä sitten jos laittaisi Päivi sen videon pyörimään. Se ei näköjään lähtenytkään nyt se joo, video. Joo, minäpä katson hetki pieni. Mä tsekkaan, että jos mä otan tuosta tuon Eskille ja kokeilen mennä näin. Katsotaanpas tuosta. Tuosta ei näy sitä play-nappulaa. Tässä videossa. Joo, se voi olla, että se on siinä vaiheessa, kun me ollaan yhdistetty näitä meidän esitystä, niin on jäänyt sitten se play-nappula sieltä pois. Mutta tässä videolla oli esimerkki siitä, että rakensin leekoilla ja aina kun lisäsin siihen palikan, niin sitten tehtävänä oli tietenkin laskea, että kuinka monta palikkaa siihen nyt lisättiin. Osa lapsista teki samalla tavalla, että ottivat noita leikoja siihen, rakentelivat tai jotakin muita rakentelupalikoita. Tai sitten osa heitteli kuperkeikkoja tai teki hyppyjä tai jollakin muulla tavalla sen, niin kuin esittivät sen, että mikähän heillä mahtaisi olla se lukumäärä siellä. Ja sitten taas porukalla katsottiin lopussa, että minkälaisia videoita ollaan kuvattu ja ratkaistiin, että mikä salaisuusnumero kenelläkin oli. No sitten jos mennään vielä siihen viimeiseen videoon. Videon kuvaaminen tai itse asiassa kuvia kuvattiin tässä. Esiteltiin päiväkotia. Otettiin päiväkodin tiloista, lempitouhuista, valokuvia ja sitten koottiin ne semmoiseksi esitykseksi tämmöisen Clips-sovelluksen kautta. Ja taas lopussa katsottiin yhdessä, että minkälaisia lempitouhuja kenelläkin on ja minkälaiset videot me niistä saatiin tehtyä. Ja sittenpä taisi ollakin jo, jos sieltä Päivi siirtää puheenvuoron sitten tuonne Pekalle Rovaniemelle. No niin, kiitoksia. Olisiko kysyttävää Hannalta teillä?
tässähän mietin niin näissä videon koostamisia. Pekalla on yksi toinen esimerkki, millä on koostanut videot, mutta näillähän on hyvin, näitä on monenlaisia sovelluksia, iMovia ynnä muuta, mitä voisitte käyttää tarpeen mukaan, halun mukaan. Ja sitten Pekka Käpymetsän vuoropäiväkodista kertoo esimerkin videokuvaamisesta, mitä olette käyttäneet. Ole hyvä, Pekka. Kiitos. Joo, minä olen Seljänperän Pekka ja tosiaan Rovaniemellä Käpymetsän vuoropäiväkodista. Ja me Eskarissa kuvailtiin tuota lapsen päivää, että minkälainen se lapsen päivä on ja itse asiassa, että minkälainen se hänen hoitoaikansa, kun sehän on yötä ja päivää vähän sikin sopii ja sekaisin. Ja sitten me haluttiin niin kuin tietää sekin, että mitä se lapsi niin kuin näkee ja kokee sen päiväkotipäivän aikana. Ja mikä niin kuin lapselle on semmoinen tärkeä asia, mitä hän niin kuin arvostaa. Ja tämä oli aivan huima juttu sitten, kun ne sai sen pädin käteen koko hoitojakson ajaksi. Niin ne asiat, mitä ne kuvasi, niin sieltä löytyi aivan ihmeellisiä juttuja, joita ei välttämättä niin kuin itse ollut ajatellutkaan. Joillekin oli tärkeä joku matto jossain kahvihuoneen lattialla, jossa ne käy ehkä vain kerran viikossa tai joskus. Tai sitten joku taulu seinällä. Tai sitten saattoi olla joku lelu. Että ne oli semmoiset, että ei niin kuin aikuinen ole koskaan ajatellutkaan, että nämä asiat voi olla lapselle tärkeitä. No, sitten kun me annettiin niille se pädi käteen, ne otti niitä kuvia, osa otti vain 10, jotkut saattoi ottaa jopa 100 kuvaa. Ja niistä sitten vähän poimittiin, että mitkä on niitä tärkeitä kuvia, koska siellä saattoi olla vaikka 20 kuvaa yhdestä lelusta. Tai sitten jostakin kaverin paidasta, niin niitä vähän karsittiin sitten, että siitä esityksestä ei tule kovin pitkä. Ja sitten kun oli saanut ne mielenkiinnon kohteet sitten kuvatuksi, niin sitten ne koostettiin peräkkäisinä kuvina. Ja sitten lapsi sai jokaisesta kuvasta kertoa siitä kuvasta, että mitä siinä on ja miksi hän sen kuvasi. Ja sitten laitettiin siihen yhdessä musiikit. Ja sitten se lopuksi me koostettiin se semmoinen yhteinen juttu, että kaikki näki toistensa tekemät videot. Ja sitten lopuksi vielä jaettiin vanhemmille kotiin se jokaisen oman lapsen tekemä, koska sekin oli sitten vanhemmille kiva nähdä, että mitä ne siellä päiväkodissa tekee ja mitä ne päivän aikana on kokenut. Ne oli sillä lailla kivoja, niin kuin lapset oli hirveän kiinnostuneita toistensa videoista, että mitkä asiat on niin kuin kaverille tärkeitä. Ja sitten niille niin kuin saattoi harmittaakin joku asia, kun kaveri oli löytänyt jonkun semmoisen jutun, joka olisi niin kuin itseäkin kiinnostanut ja olisi halunnut sen kuvata, mutta kun ei muistanut. Niin sitten siitä syntyi paljonkin keskustelua näistä, että mikä jollekin oli tärkeää ja mikä toiselle taas ei. Ja samaten aikuisille meillä oli kyllä paljon uutta, niin kuin, että mihin kaikkeen ne lapsen silmät kiinnittää huomiota sen päivän aikana. Että se tosiaan saattoi olla joku kaverin paita tai joillekin jopa kengät. Ne oli tosi tärkeät kengät. Että ei niitä tule päivän aikana ajateltua. Sitten meillä oli toinenkin juttu, mitä me tehtiin tällä samalla Adobe Spark-tekniikalla, niin Me haluttiin tietää, että mitä ne eskarit meistä aikuisista ajattelee. Ja pyydettiin heitä piirtämään ensinnäkin meistä kuva. Ja sitten he piirsivät kaikki oman kuvan ja sitten me kuvattiin ne kuvat. Ja lapsi sitten kertoi siitä omasta piirustuksestaan, että kukas aikuinen tässä kuvassa on ja miksi hän on sen piirtänyt tai mitä tämä niin kuin kuvaa niin kuin hänen siitä aikuisesta. Sieltäkin tuli minusta aika hauskaa informaatiota, että mitä asioita niin kuin lapset siinä omassa eskariopettajassa arvostaa. Että ne oli niin kuin aika mukavia juttuja, mitä tehtiin. Että minusta aika hyvin pystyy käyttämään moneen. Tämä nyt on Adobe Sparkin videomainos, mutta minusta se on älyttömän kätevä tämmöiseen dokumentointiin, kun haluaa nopeasti, kätevästi jotakin
kuvia pistellä peräkkäin ja sitten siihen selostukseen musiikin ja nopeasti valmistaa. Mm-hmm. Tämmöinen juttu meillä.